Akakin herännyt pitkästä aikaa. Mäkin oon jo lounaani syönyt. Nää keksit on hemmetti. Muovelit on hyviä. Siinä on mun lounas. Aamiainen ja lounas on samaa hintaa. Hyvä tulee. Eipä sitä muuta ihminen tarviikaan. Miksi sä oot aina eri mieltä munkaan? Onks toi niinku pakko tarvii olla aina eri mieltä? Et sä et voi koskaan olla samaa mieltä munkaan. Ai jaha. Ja syy aina mussa. No. Mä oon eri mieltä asiasta. Mä olen vahvasti sitä mieltä, että olen eri mieltä asiasta. Suomisille. Me mennään nyt tauolle. Heinolasta lähdettiin tultiin tähän Vierumäen suuntaan. Nesteelle tauolle. Sen jälkeen on suunta takaspäin, että ruvetaan pikkuhiljaa lopettelemaan työpäivää. Käy kurkkaa mikä toi juttu on. Mikä vähän. Jep, lakisääteisellä. Ei tässä ole ajoaikaa jäljellä kuin enää puolisen tuntia. Muuten ihan hyvä idea, mutta kun ei ole teliä. Ei ole teliä tässä vekottimessa. No. Ei tähän saakkaa teliä. Kaksiakselinen Actrossi jakari.
Mitäköhän pomo tykkäisi, jos mä pyytäisin, että voitteko asentaa mulle telin tohon autoon? Ne ei ole hirveän hanakoita ollut sen kanssa suhteen, että mä saisin sängyn tähän autoon, mitä mä oon ruinannut pitkään. Kalusto vastaavalle sanoin niin, että eikö me sovittu, että kun tää auto tuli mulle, että eikö me sovittu, että mulla on sänky siinä autossa? Vittu se vaan nauro. Minusta on kauheeta, kun ei anneta sänkyä autoon. Mikron ne tähän laittoi, mutta Mikron mä sain tähän autoon, mutta mä olisin pyytänyt jääkaappiin, mutta nythän mä keksin Mikrolle hyötykäyttöä. Se on mun toisen kameran telineenä. Mulla on magneetilla mikrossa toi kiinni. Niin, mäkin on samaa mieltä, mutta mäkin yritin selittää, että se on kivempi nukkua töissä. No ihan samaa mieltä. Tää on mun mielestä törkeätä, että odotetaan, että työntekijä jaksaa olla nukkumatta töissä. Jos nuo kansanedustajatkin saa nukkua töissä ihan hyvällä omatunnolla, niin kyllä nyt mekin. Tuohon tänne. Joo. Miksi tuo pyörii koppi? Tämä. Niitä väsyttää jo ajatuskin siellä, että vittu, kun ajatelkaa, jos me tehtäisiin töitä, niin taas tulee niinku rankkaa, kun oikeastaan niiden ajattelumaailmaa se, että kun ne ajatteleekin työntekoa, niin väsähtää. No ihan saakeli tuolta tosta Lumikkia 7 kääpiästä ne uneliaat. Niin. Tuntuu vähän, että osalla niistä edustajista on vaan niillä on 6 kuukauden lomat 2 kertaa vuodessa. Kyllä mullekin kelpaisi puolen vuoden toi 6 kuukauden loma 2 kertaa vuodessa, jos siitä saa tienaakin. Oi mitä kivaa.
Noi vittu se loppu. Mitä vitus? Traktorilla. Tai mikä, onks ne traktoreita virallisesti? No. Niin ne on niitä pienempia, joo. Mitä käytetään paljon kadulakasussa ja näissä liikennetraktoreilla, no niin joo. Ja niitä käytetään just liikenteen lakasussa ja hiekotuksissa. Mitäs näin? No niin, mä pääsin jatkaa tuota työntekoa. No sittenkin oma. No, nyt mä lähden tosta, nyt mä voin tehdä tässäkin. Ei niin järkevää. En halua noin. En ole yllättynyt. Voisiko tää nyt jotenkin toimii, tää toimi? Connect? Ei. Kiitos. No tossa se nyt tekee. No eikö suomalaiset vehkeet aina maksa enemmän? Taas vähän vauhtia pois. Oikeus. No joo. Ei. Mut viikkohan lähempänä kun viikonloppu tulee. Ei kannata. Olisiko se pysyä täällä? Että olutta.
Aina kehtaa. Ne luulee vielä katutyömieheksi ja saa pääsee helpommalla. Siihen pääsee vaan toteamaan hyvin se, että mä en ole kansanedustaja, mä juon kyllä omilla rahoilla. Kaupungilla hommissa. Eikö se tarkoita sitä, että yksi tekee töitä ja muut kattelee? Mutta eikö kaupungin hommat mene silleen, että aloitetaan työt, sitten tehdään vähän aikaa töitä, sitten alkaa puolen tunnin
kahvitauko, sitten kun se on ohi, niin alkaa parin tunnin ruokatauko ja sitten taas puolen tunnin kahvitauko ja sitten onkin työpäivä pulkas. Ai semmoista oikein uunotupakkaa vetää siinä samalla. Ja vittu mä saan poistettua. Pystyykö tossa? Mutta tää on ihan päin persettä. Coach 2. Settings. No ette sit hirveästi paljon aikaisempaa lähde töihin kuin minä. Tähän mä saan poistettua tän pasko. Miten tää saa poistettua? Varmasti on. Paitsi että mä veikkaan, että kaupungin autoilla ei hirveästi ole niitäkään. Miten mä saan poistettua tän? Tämä saa poistettua tän. Mä haluaisin poistaa tän tiedosta, mutta ei saa. Se on minä räpläämässä uutta ohjelmaa, niin mä en tiedä miten mä poistan täältä. Tuolta! Nyt mä löysin. Deletoidaan. Se oli ihan paska ohjelma muutenkin. Se ei oikein toiminut. Missä se? Tää vittu.
Ainakaan mä lyön jo. Mä haluan humauttaa jotain. Täällä jossain. No. Ei jumalista. Nyt mulla menee patajumeen. Täällä katsotaan mitä tästäkin tulee. Mä veikkaan sanomista, mutta eikä se ketään haittaa. Kai tästäkin sanomista tulee. Ei tästä tullutkaan sanomista. Ei tästä tulekaan sanomista, kun tätä tekee.
Mitäkään tää nyt sekoilee? No tossa. Nenä, tää on ihan typerää. Tällä ehkä lekkii enemmän himassa tällä hommalla. Ja tää saatana toimii. Kautta nolla vai? Miksi on monoksi kanssa? Ei tosta tuu yhtään mitään. Tosta ei tullut. Hyvä. Mä taas rupesin sekoilemaan tämän uuden ohjelman kanssa, mitä mä löysin. Ja sanotaan näin, että ehkä mä keskityn enemmän sitä tekemään tuolla pöytäkoneella, kun on enemmän aikaa ja järkeä. Nyt ei ole mitään järkeä. Mä en saanut yhtään mitään selvää. Varmaan tehdä kuvat niistä itse. Mulla on vähän liikaa projekteja alla. Pitäisikö ehkä vähän rauhoittaa? Pitäisikö vähän rajoittaa näitä projekteja jollakin? Continuous recording will now start. On your smartphone, connect to Wi-Fi network. GPS connected. Mitäs merkkiä ostit? Meneekö Eversti alas vai joku muu? Santtua. Onko se niinku parasta? Noniin. Mä en edes juo olutta. Niin silleen, että kyllä mä jos matkoilla, jos on tuomarimatkoilla on, niin kyllä mä silloin saatan kippaa technical meetingin aikana
muutama olue, kun se on vähän pakollinen siinä kohtaa, mutta muuten mä en hirveästi ollut alkoholia juo. Yleensä niissä technical meetingissä, mitä Norjassakin on ollut, niin norjalaiset tulee kantaa kaljaa pöytään. Siitä juotaan, Suomi-poika ottaa juomaan. Sä pyydyt niinku kalliisiin makuihin heti, Skorppi. Skorppi menee herrojen linjalla. Joo, itse asiassa kun tässä mun lajissa noi aikaisemmat IR-tuomarit on opettanut noin norjalaiset siihen, että suomalaiset juo. Et sen takia se technical meet on suomalaisten keksintö, että mennään yleensä johonkin baariin, huoneeseen ja sit siellä dokataan ennen kisoja. Eka viskihommia ja sen jälkeen tulee tiskihommia. Mullekin vetti aina mukana autossa. Joutuu noita kelmoja, lavojen kelmoja välillä rikkoon, niin se on kiva vetää veittällä. Mut teilläkin se on työn takia. Tuostakin on hyvä tarina, kun oltiin tuossa kisahallissa aikoinaan. Siellä oli nyrkkeilyilta. Siellä oli sitten, tuli romaneja sisään. Niitä joku heimoveli otteli siellä. Nappasi niitä romaneja sit sisään sinne, niin oltiin siinä kavereiden työporukan kanssa, että oho, että mitäs nyt tehdään? No ei, yksi romani kävi siitä, me oli menossa sinne katsomoon, silloin oli morata, semmonen puukkotaskus. Ja ovella järkkäri katsoi sitä, että ei saatana, että siinä on 10 kaveria, niin hän ei rupea pois sitä ottaa. Niin sit se ohjasi sen nätisti sinne narikkaan, että vietkö tän takia tuon puukko tonne narikkaan, että ei tänne katsomoon. Ja kaveri ihan toisen sinne narikkaan. No, ei kun poliisit tullut hakea sit se jossain vaiheessa pois sieltä. Ne oli vaan todennut, että ei tätä saa olla. Sitten kun romani oli lähdössä, niin poliisit otti sen huostaan siitä. Niin poliisit sanoi, että niin, että tätä ei saa kantaa. Etkä sä nyt sen tiedät, kyllähän sä sen tiedät. Niin romanimies oli vaan sanonut siitä, ei sitä saa viedä, se on ihan uusi ja käyttämätön. Mä rupesin miettimään, että mitä hemmettiin se sillä on tarkoittanut. Eikö se oli se taskussa siellä? Se kommentti, että sitä ei saa viedä, se on ihan uusi ja käyttämätön. Itse katselet siinä hoomoilla, että mitäs tässä nyt tehdään, mitäs tässä tapahtuu.
tulee vähän yliarvio. Sää voisi olla vähän parempi. No, mulle ne ei onneksi hirveästi soittele. Tää on tämmönen perussuomalainen lonkerosää. Suomalainen peruslonkerosää. Harmaata vaan. Sulla on sentään merinäköala. Tää vittua mä näen. Sadesää, mikä ihana tekosyy. Kirosanat vähän vähemmälle. Mä oon blokannut aika monet kirosanat täältä. Ei sitä kovin moni, ei sitä kukaan tiedäkään. Mulla on tuolla iso lista asioita, mitä on blokattu. Johtuu siitä, että joskus aikoinaan se oli hyvä, kun piti niitä. Sinne tuli just semmosia katsoa näitä striimejä, mitkä vaan ei siellä mitään muuta. Joka toinen sana oli kirosana. Niin, ei semmoista kestä katsoa kukaan, niin sitten vaan pikkuhiljaa kirjoiteltiin niitä sanoja ja ylös. Niitä tippuu sinne koko aika. Tällä viikolla mä lisäsin taas sinne asioita, kun rupee noin vitu idiotit, jotkut ulkomaalaiset ampuu noita botteja sinne, että joo tosta AI-katsojia sinne. Vittu mitä AI-katsojia. Tietää bännejä Twitchiä, Kikkiä, YouTubeen. Twitchillä on ainakin hyvin tarkka seula ja YouTube on hyvin tarkka. Niillä on joku koodikin pätkä siellä, mikä tunnistaa hyvin nopeasti se. Katsojalukujen ja chatin manipulaatiota, niin ei oikein katso kuulemma hyvällä sitä. Eikä mua kiinnosta piirun vertaa, onko siellä niin silleen, että niistä chatti niin AI-boteista
jos tämmöistä kuorma-autolla ajoja työntekomista katsoisi joku 500 henkilöä, niin kyllä mä pikkusen ehkä hälytyskellot sois, että onko nuo kaikki oikein. Ei oo vielä. No, nekin on bännännyt ne jo. Sielläkin on iCatsojille tullut bänni juttu. Siihen ne puuttuu. Se on kaikista suora noita bänni. Kikko on vielä monessa vapaampi, mutta iCatsojissa ne ei oo. Ne sai vähän palautetta siitä, niin ne vähän kiristi niitä linjauksia. Todellakin, jos tällaista kuorma-autolla ajoja katsoisi joku katsojalukko olisi 500, niin kyllä mulla pikkusen herähtäisi kello, että onko toi nyt ihan oikea kaveri. Ja onko ne katsojat ihan oikeita. Ja jos joku Verstappen tekisi ajaisi, niin kyllä siellä olisi varmaan 1000 sen takia, kun se on vaan Verstappen. Tuhansia siellä. Jee, äiti mä oon striimissä. Ei, niin kuin tavallisen ihmisellä ei oo. Se katsoo just jotain Jore-audioakin, kun se on jossain messuilla, näissä Twitch-koneissa sun muissa. Ei sillä ole ehkä joku 300 katsojaa. Lundmarkit ja Bestilit ja Gloriuset, niin niilläkin on siellä normaalisti jossain siellä, no en mä tiedä, mä muistan, vähän riippuu mitä ne tekee. Jos ne pelaa Tarkkovia, niin ne katsojaluvut saattaa hyvinkin olla Vestilille ja Lundmarkille saa 1000 kieppeillä. Sitten ylikin, ja sitten kun ne pelaa niillä on dropit käytössä, niin siellä on sit katsojia sitten ihan pilvin pimein. Ennen kuin ne dropit yleistyy Tarkkovissa, niin siellä oli Vestili, kun piti droppistriimiä, niin siellä oli yli 20 000 katsojaa. Mä tiedän kyllä tiedän silleen kyseisen nimeltä kyseisen striiman rappeesta, sen rappeen juttu, mutta en mua pahemmin kiinnosta. Suurin osa mitä mä katson striimaajia on toi Duatsetti, suomalaisia Duatsetti, Jore ja toi Devo. Siinä on suomalaisia Devoratsi, ne on ne mitä, ja Hahtis, ne on ne mitä mä katson yleensä. Sitten ulkomaalaisista on Rick Dempsey ja Malone ja Bestili, Lundmark, Gloriuse ja sitten Basically. Siinä on oikeastaan ulkomaiset enimmäkseen mitä mä katon. Ai niin olihan siellä sit yksi mitä mä katsoin, oli toi Silent Scott, mikä ajaa ETS ihan vittu hulluna. Ei edes niinkään paljon. Katsojia siis. Noin Jenkkilässä, kun siellä on ne pitkät etäisyydet, niin kyllä ne käytännössä katsoo joutuu asukki niissä autoissa.
Mutta ne autot, mitä ne käyttää, niin Peterbiltin, Westernit ja nää, mitä niillä on, niin siis nehän on isompi toi se oleskelutila kuin suomalaisissa rekoissa. Et se on käytännössä katsoen niin ihan suoraan huone. Et siellä on tilaa siinä hytin ja sängyn välissä, kun taas suomalaisissa rekoissa on melkein samat ja sängyt on heti siinä. Siellä on ihan niin periaatteessa vaatekaapit ja kaikki. Ja tämä. Ja jos sä pelaat jotain peliä, niin sun pitää olla oikeesti jotain huippu siinä melkein. Tai sit sun ei tarvitse olla huippu, mut sit sä teet just semmoista kunnon kontenttia, että siellä et tulee niinku vähän väliä jotain töpeksittyä niin, että katsojallakin on niinku se, että se naurattaa. Ne on toinen ääripää. Mutta jos sä oot vähänkin keskiverto pelaamaan jotain peliä, niin ei sulla ole katsojia. Devoratsekin on kiva katsoa, ihan sama mitä se pelaa, niin vittu siellä saa nauraa välillä niin, että se kaveri hajoaa itsekin. Ja sit kun ampuu, sit kun on ne tangiat käytössä, kun käyttää sitä gunshotiksi ja pelaa jotain kauhupelaa, niin hyvä katsoa, kun kuulokkeet lähtee kaverilta päästä, kun se säikähtää, kun yhtäkkiä pamahtaa se. Mä kerran onnistui laittaa sen tangiaan ihan vahingossa oikeeseen kohtaan, niin kun se pamahti, niin Devo juoksi hyvät ja se juoksuu se hahmolla ikkunasta läpi ja kuoli. Vittu se säikähti ihan huolella sen. Ja chatti vaan nauraa siellä. Sinne niitä viedäkään, kun mä en tiedä miksi ne ei viedä niitä. Volvollahan on omat tehdat, mutta ne tekee sitä Vulcanoa sinne vaan. Et sitähän ei Euroopassa sitä Vulcanoa myydä. Onks nää eurooppalaiset rekat vaan liian hyviä? Vai johtuuko se siitä akuankasta, joka johtaa siellä? Et se on niin kallista tuoda tämmönen auto. Siellähän ei saa esimerkiksi, mitä mä kuulin juttua, että joko siellä puolikkaalla kun vedetään, niin saat pinoa laatikoita päällekkäin. Ne pitää kaikki olla lattiatasossa. Sen takia joku karavaani, joku iso artisti konsertti voi olla just semmosia 10 rekkoja. Sen takia kun kaikki pitää olla lattiatasossa. Silti ne myy niitä westernejä näitä ulkomaille. Joku saa, kyllä niitä saa ostettua jotenkin sieltä. Sinne ei vaan saa viiä. Mä en oo ikinä ymmärtänyt jenkkiläsäännöksiä. Siellä on muutakin kuin niin typerää, kun osavaltiossa on eri säännöt. Laki. On. Ainakin ketterämpiin. No jos se akuankka nyt laittaa eurooppalaisille autoille 25% tullit, niin mietitkö tämmönen, ostat Euroopasta rekkaan 80 tonnia ja siihen 25 pinnan tuontikulut jää päälle ja muutenkin ne toimituskulut. Ei ehkä ole kannattavaa. Mäkin väitän, että ne on parempia kyllä. Ainakin nämä kääntyy pienemmässä tilassa, kun näissä on semmoista kilometrin mittaista keulaa.
900 joo, taitaa olla aika likissä. Maksimi. Sanotaan näin, että siellä 900 heppalla liikkuu vähän isompikin tuommoinen kuorma, vähän sutjakkaammin.